Moikka, mun nimi on Miikka. Kuka mä oon purjehtijana? Joku voisi sanoa, että mä oon se purjehdushullu. No ehkä mä vähän onkin. Mulla on pohjalla noin 20 vuoden kokemus sekä matka- että kilpapurjehuksesta. Ja sitä kautta veneilykokemusta on tullut todella monista eri vene- ja purjehustyyleistä. Mä oon tehnyt matkaveneilyä ja kilpapurjehdusta aina ratakisoista avomerelle. No tällä hetkellä mä purjehdin eniten mun omalla H-veneellä, jonka yhteydessä mun tärkeä rooli on olla kilpapurjehdustiimin kippari. Me ollaan nyt kisattu hyvällä porukalla useamman vuoden ja ollaan tässä pääkaupunkiseudulla päästy samankokoisten veneiden viikkokisatasolla kärkeen. Oikeastaan minkä tahansa kilpailun voittaminen tässä lajissa on tietenkin tosi kova saavutus ja no siihen päästään tietenkin vaan tiiminä. Siksi mä oonkin tiimivetäjänä saanut harjoitella esimerkiksi johtajuutta ja niitä tapoja kirkastaa meidän tiimissä tekemistä, jossa meidän pitäisi tiiminä kehittyä ja joka palvelee sitä kisamenestystä. Toisaalta toi ympäristöä huomioiva veneilytapa ja matkapurjehdus on mulle myös tosi tärkeitä. Mä kuulun parinkin pursiseuraan, joille ympäristönsuojelu ja hyvä merimiestapa on tosi isoja arvoja. Oikeastaan siis sitäkin kautta mun oma H-vene on viritetty vuodesta 2022 kulkemaan sähköllä perinteisen polttomoottorin sijaan. Ja tekee mieli sanoa, että tämä on tosi hieno paketti muutenkin. Tää täytti 50 vuotta viime vuonna tämä mun H-vene ja se on nyt läpikäyty lähes kokonaan pintojen, maalauksen, köysien ja heilotuksen osalta. Tätä veneilyhommaa mä teen muutenkin aika monessa. Mä oon mukana kevytyrittäjänä tarjoamassa purjehusvalmennuksia ja päivätyötkin liittyy veneilyyn. Ja oikeastaan siis sitä kautta tekee mieli sanoa, että mulle tekemisen polttoaine ihan muutenkin on aina tää hyvien ihmisten kanssa työskentely tällä koko venealalla ja tiimi mun ympärillä, nämä asiakkaat, ketä mä voin auttaa ja kaikki ystävät, tää iso veneilyyhteisö. Nähdään laiturilla. Hyvää kesää!